Tapio Lehtinen, toisena teemanasi on ääni Tapiolle, on ääni lapsille ja nuorille. No kyllä, lasten ja nuorten kanssa tämä syrjäytyminen ja kaikki heidän ongelmat on huolestuttavia ja sitten fyysisen kunnon heikkenemisestä on jatkuvasti uutisia ja siihen liittyen yksi asia sitten näiden säästötalkoiden aikana niin on se, että mun mielestä kaikenlainen kolmannen sektorin toiminnan helpottaminen ja tukeminen ja kannustaminen. Me ollaan sun kanssa molemmat tämmöisiä seuraniiloja, jotka ollaan touhuttu purjehdusseura touhussa juniorityössä, mutta kaikenlainen vapaaehtoistyö, jossa vanhemmat ja aikuiset osallistuu lasten toiminnan organisointiin, niin sitä pitäisi kannustaa. Nyt on just ollut uutisia siitä, että miten kalliita kaikki lasten harrastukset on. Mun mielestä se osittain johtuu siitä, että vanhemmat keskittyy omiin harrastuksiinsa ja tekemisiinsä tai on niin väsyneitä duunipäivän jälkeen, että ne ei jaksa olla mukana organisoimassa ja järjestämässä lasten ja nuorten toimintaa. Lähdetään kimpas tekemään ja hoidetaan, että yhteiskunta tukee sitä ja tekee sen mahdollisimman helpoksi.